Paljon onnea kaikille. Kiitos paljon. Ja te olette saanut 3 Emma-palkintoa. Meille tuli vuoden pop-albumi, vuoden albumi ja vuoden yhtye. Mistä te olette eniten ylpeä? Kaikista, mutta kyllä vuoden albumi, se meni tänne. Olet saanut tämä vadelma Venäjän biisille. Vuoden tulokas. Tulokas Emma jäi tuonne pöytään ja tuli kiirettänyt yläkertaan, mutta ihan crazy. Tälle biisikirjoittajan näkökulmassa varsinkin, niin ei parempaa palkintoa voisi olla niin kuin kollegoiden arvostus tässä kohtaa ja näissä juhlissa. Ihan mieletöntä. Vuosi sitten aloitettiin tämä homma. Vauhti on ollut aika huimaa. Mikä oli sun inspiraationa vadelma Venäjän biisin? Meidän kesämökki Hangossa. Kyllä. Eikö ne karkit yhtään? Ei, ne on huonoja. Okei. Okay. Missä sun äljyinen mahtuu? Eikä jää. Ja mikä oli teidän inspiraationa Baby-biisiin? Henkinen räjähdys. Ja ihminen, joka tuli lähelle. Ja kenelle oli idea Baby-videon? Mulla oli sellainen vuoden verran toi drum and bass loopi tosta läppärätyöpöydällä. Aina sitten miettii, että mihin sitä nyt käytetään. Sitä pitäisi johonkin käyttää. Sitten vaan piti saada levylle vielä yksi nopea rockbiisi ja sitten päätettiin, että itse asiassa lähdetään tästä duunaan 15 minsaa biisi valmis. Ja oli aika tärkeä biisi levylle. Ja Sami Joensuulle kiitos tästä videosta. Huikea ohjaus. Yep. Ja miten te saitte ideaa tämän levyn nimi, kiitos ei ole kierrosana, tai tämän biisin nimi? Istuin yksin Saimaalla, katoin pimeyttä ja mietin kuinka kylmä tämä maailma on. Kirjoitin tekstin nimeltä kiitos ei ole kierrosana ja sitten se on päätyi myös tuon levyn nimeksi. On sun suunnitelma tulevaisuudessa? Nyt mennään tää kesä ja tää oikeastaan koko vuosi mennään keikkoi. Pidetään tossa jossain vaiheessa vähän vapaata, aletaan kirjoittaa tokaa levyä. Ja ensi vuonna sit katsotaan mitä ensi vuonna, ainakin uutta musiikkia, jos ei muuta. Hyvä. Ja kuinka pitkä te kaikki olette ystävät? Me ollaan ystävät forever. Ja siis tätä ajan me ollaan digattu jo monta vuotta. Hän on helvetin hyvä laulaja ja rockari, joten siis kaikki respect. Syön vitamiinit, jatkan haaveilua. Hei, miksei arki vois tulla viikon lopulta? Mun solarium, keskellä Emma Gala. Ja vaik sataa räntää. Mut joo, me vedetään 17.10. meidän vika keikka Hartwall Arenalla. Sen jälkeen me jäädään vuoden tauolle. Mut kyllä me silti ollaan ystäviä. Siisti. Paljon kiitoksia, Halu Helsinki jakas. Kiitos.